Tunnetko täältä ketään toimittajia? Mä oon toimittaja. Toi on mikrosiru. Se löytyy jauhelihapihvistä vauvan suusta. Yleensä mikrosivut pysyy ihon sisällä sen kerran, kun ne sinne laitetaan. I don't know if you realize how serious this is. Transponders should always be removed from animals intended to human consumption. Kartan mukaan tämä on teurastamo, mutta se ei ole EU:n hyväksymien teurastamojen listalla. Mä oletan, että se siru on tullut nimenomaan tuolta. No, tää on hyvä jutun alku. Ja rahaa saat niin paljon kuin ikinä jaksat tehdä. Mitä nää on? Hevosia. Nämä on ihmisiä, joille ei voi antaa katteettomia lupauksia. Se on järjestelykysymys. Mä käsitän, miten se ei tajunnut, että sillä selällä tuulee niin kovasti. Eli miestä ei ole näkynyt. Ei. Ja ruumistakaan ei ole missään. Isänne henkivakuutuksen korvaussummaa nostettiin. Voisiko olla niin, että hän tunsi jotain uhkaa tai... Mitä vitu uhkaa? So what do we do now?